Tuolla on huippuhäämäntä, huhhuh. Hei herranen aika. Kumiat maailmat. Viisi metrin keskiarvo pulssista on 72. Ei oo mies näin rapakunnossa ollutkaan, mutta eiköhän tämä tästä. Maisema palakin ikään. Päässään puureja yläpuolelle. Sillä alla oli kato riekko. No, se kerkes pakko. Onpas kyllä näkymät. Kerta kaikkia. Huhhuh. T-paita päällä saa tunturin päällä olla. Siinä mielessä hyvä. Takkia ei oo mukana sitten, että ei passaa tulla pakkasta. Nousut jatkuu. Aivan erviä nousu vielä. Hoho. Voi voi. Periaatteessa semmonen pulssi ollut koko ajan, mitä Oulussa Iinatissa ajaa sitä isoita mäkiä, niin koko ajan semmoilla pulssilla mennään sitten kilometrin tulokulla tässä. Eikä se edes riitä. Jaloissa tämä ei itse asiassa tullut juuri miltään. Pohkeet tuli vähän tukossa, mutta reijät tuntuu olevan ihan hyvät. Ei oikeastaan niin kuin mitään. Hengityshän tässä ei ole tuota nyt siellä, missä mulla normaalisti on tietenkin, ja pulssi. Mutta tässähän sitä tulee kuntoon. Käytännössä on tullut semmonen 6,5 kilometriä nousua. Ja alkaa olemaan niin kuin maisemat kohillaan. Ehdottomasti vaivan arvoista ja suosittelen kyllä, pitää vaan olla hyvät kelit, että tänne ei kyllä kannata tulla sitten niinkö lumituuskussa eikä tota niin vesisuhteessa eikä lukkuhuolella, että sattu tämmönen kootapilin päin. Tulee sitä jäätiköltä. Tota, rusinan syönti maisema. Tuolta on meikään tullut tietenkin.
Oho. Se puro tuli tästä. Meikä ei juonut tota lunta. Käytännössä. Tervetuloa Pahakuru. Mun äskos päivän. Onhan täällä läskillekin näköjään. Tarjoutu tilaisuus. Vähän jänkämaisemaa. Tämmönen paikka. Synkkiä pilviäkin tuolla. Tästä on vielä kuvitisenkin saa matkaa. Päästäis pois tätä tunturista, niin sitten saa tulla kyllä vettä ja se haittaa mennä. Aika monen rällikkö tuossa. Just sai polkemalla eteenpäin tämä. Onneksi oli läski taas. Kengät olis kastunut, jos ei olisi läski. Lähteen, se on aina vaarantaista. Vettähän se sateilee jo ihan kurakalla tähtä. Just kerkesin pois. Eikä takkiakaan ei ollut. Pakko olisi kuin hellemittää näköjään. Takki pitää olla aina mukaan.